Terveisiä Kalajoelta, tarkemmin Siiponjoen varrelta. Siiponjoki on toinen vesistö, joka laskee Perämeren Kalajoella, ja tämä on todella suosittu retkeilykohde. Siiponjoelle tyypillistä on tämmöinen serpentiinimainen mutkittelu. Täällä kun kävelee jokivartta pitkin, niin aina yllättyy, että miten aurinko paistaa nyt tuolta, vaikka se äsken paistoi tuolta. Eli tämä joki tekee tämmöisiä U-käännöksiä moneen kertaan. Ja tämä mutkittelu onkin joihinkin paikkoihin synnyttänyt tämmöisiä juoluoita, eli makkarajärviä. Vesi on etsinyt nopeamman reitin virrata mereen ja vangiksi jäänyt vesi on jäänyt siihen sitten järveksi. Täällä Siiponjoen varrella on tosi monipuolista luontoa ja täällä on tosi maaginen valo aina. Mä tykkään käydä täällä kuvaamassa. Lähdetäänpä katsomaan, että miltä Siiponjoki näyttää, ja kun olette paikan päällä, niin suosittelen ehdottomasti pientä patikkaretkeä Siiponjoen varteen. Itselleen yksi sykähdyttävimmistä paikoista Siiponjoella on tämmönen Halkolan mutka. Tässä kohtaa, niin kuin monessa muussakin paikkaa, se joki tekee 180 käännöksen, eli U-käännöksen, mutta tässä se on syönyt aika lailla tätä maisemaa. Täällä puut kaatuu tonne joelle. Tässä on tosi jylhät maisemat. Varovainen saa olla, ettei tipahda tästä reunalta.